Ja toinenkin kansanedustaja Jenna Simula, ja hänellä on nyt puheenvuoro, ja varmaan sielläkin käsitellään suunnilleen samoja asioita, mitä tässä ulkoministeri Pekka Haavisto käsitteli, mutta kuunnellaan kuitenkin hänen ajatukset. Olepa hyvä. Kiitos paljon, hyvät IJOn ystävät. Ensinnäkin mä oikeasti haluan kiittää sydämestäni siitä, että mä oon saanut tulla tänne tänään ja kokea tämän kokemuksen teidän kanssa. Tämä oli mulle varsin uusi kokemus, sillä siis musta virtaava vesi ja kosket, niin ne on niin kuin yksi suurimmista peloista, mitä mulla on. Että semmoisiin virtapaikkoihin ei ole tullut koskaan niin kuin aiemmin lähettyä, ja nyt lähin ja en kyllä kadu hetkeäkään, että takapuolihan siinä kastui, mutta vene ei kaatunut. Ja ainoastaan yhteen kiveen osuuttiin tuolla matkalla, niin mä pidän sitä aika kovana saavutuksena, että hengissä selvittiin siis. Oma suhde IJOkeen syntyy sitä kautta, että mulla on isovanhemmat ja isän puolen suku on Iistä kotoisin, että on itselle tärkeä joki kyllä. Ja se, että suomalainen luonto ja suomalaisen luonnon suojelu ja varjelu, niin se on meidän kaikkien yhteinen asia. Ja mun mielestä on aivan älyttömän hienoa, että teillä on täällä tällainen traditio, perinne, joka on jatkunut tosi pitkään. Ja että te jaksatte edelleenkin pitää lippua korkealla ja veneet vesillä ja jatkaa tätä vuodesta toiseen. Ja se, että tämä yhdistää eri ikäiset ihmiset, että täällä on nuorempaa polvea tuolla vesillä, niin se on ihan mahtava nähdä. Ja tähän loppuun voisin lukea runon, nimittäin tänään on runon päivä, ja koska tuolla vesillä siitä tuli puhe, niin mä laitoin saman tien viestiä mun avustajalle Minna Partaselle, joka on kova runonainen, ja hän sitten siinä keksi tämmöisen ihanan runon tämän päivän kunniaksi. IJOen soutua katselen hiljaa, virtaavaa vettä ja lakoavaa viljaa. Virtaus on lempeä, paljon on vettä, ihmisen mieli niin rentona että. Tänne mä tahtoisin jäädä vaikka, IJOki, jylhä ja lempeä paikka. Vielä kerran kiitos teille kaikille ja niin kuin mä jo sanoin, pitäkää veneet vesillä ja lippu korkealla. Kiitos. Kiitokset Jennalle, kun tuli tänne, ja kun ei nykyään uskalleta lahjuksia paljon antaa, niin annan kolloja kestää vanhan pinssi, joka on täällä pateotunut minun lakiinsa, niin annan muistoksi tästä tilaisuudesta. Kolloja kestää pinssi Jennalle. Tästä taputukset. Kiitoksia.